Moi. Itämerellä katkaistiin Suomen ja Viron välinen kaasuputki. Edelleen siellä vahingoitettiin tietoliikennekaapeleita. Olikohan muuten tarkoitus, että se vahingon aiheuttanut ankkuri jää sinne ja käy todisteeksi? Vai oliko niin, että vahingon tekijälle tapahtui vahinko? Joka tapauksessa samanaikaisesti Gaasassa soditaan ja siviileille on aiheutettu hirvittäviä kärsimyksiä. Tämä kaikki sopii Vladimir Putinille ja Venäjälle, koska Venäjän toive on, että maailman ja lännen huomio kiinnittyisi muualle kuin Ukrainaan. Kuitenkin samanaikaisesti Ukrainassa Venäjä jatkaa rikollista hyökkäystään Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan. Venäjä jatkaa naapurimaansa Ukrainan eräiden osien miehittämistä. Ukrainassa Venäjä jatkaa surmaamista. Ja mikä on käynyt ilmi, Venäjän luotettavimmat kumppanit ja aseiden toimittajat tässä tilanteessa näyttävät olevan Iran ja Pohjois-Korea. Nuo kauhistuttavat diktatuurit, jossa ihmisoikeuksista ei ole mitään tietoa, jotka maat ovat eräänlaisia ihmisoikeuksien irvikuvia. Mutta itse puhun nyt lisää Gaasasta. Ensinnäkin, se mitä nyt Gaasassa tapahtuu, pommitukset, siviilien kuolemat, kärsimykset, humanitaarinen kriisi. Se kaikki johtuu siitä, että Hamas parisen viikkoa sitten hyökkäsi Israeliin, israelaisten siviilien kimppuun, julmasti tappoi ja murhasi satoja viattomia siviilejä. Siis se, mitä nyt nähdään silmiemme edessä, on ensisijaisesti Hamasin vika. Hamas on vastuussa siitä, mitä tällä hetkellä gaasalaisille siviileille tapahtuu. Vai voiko joku väittää, että kaikki tämä, mitä nyt nähdään silmiemme edessä, tämä pommitukset ja nämä kärsimykset, voiko joku väittää, että näitä olisi nyt olemassa, ellei Hamas parisen viikkoa sitten olisi hyökännyt ja murhannut israelaisia siviilejä? Ei voi kukaan rehellinen ihminen muuta väittää. Toiseksi, on täysin selvää, että Israelilla on oikeus puolustaa itseään ja kansalaistensa turvallisuutta. Mutta yhtä selvää on, että Israelin tulee välttää ylimitoitettua voimankäyttöä, tulee välttää siviiliuhreja. Kolmas pointti on se, että humanitaarisen avun on päästävä Gaasaan. Tarvitaan humanitaarisia käytäviä, turvallisia reittejä humanitaarisen avun toimittamiseksi syyttömille gaasalaisille, siviileille, heidän avukseen. Tällä hetkellä kaikki kansanedustajat saavat kymmenittäin, ellei sadoittain, meilejä Israelin vastustajilta, jotka vetoavat meihin kansanedustajiin, jotta pyrkisimme vetoamaan ja painostamaan Israelia, jotta se lopettaisi voimankäyttönsä Gaasassa. Sivumennen sanoen, nämä sadat Israelin vastaiset aktivistit viittaavat näissä meileissään usein yhteen Suomen rauhanpuolustajien kannanottoon tilanteessa, jossa Suomen rauhanpuolustajat järjestö ei pystynyt, siis huom, ei pystynyt tuomitsemaan Hamasin hirmutekoja, Hamasin veritekoja. Ei näköjään seepra pääse raidoistaan, vaikka maailma kuinka muuttuisi. Minä vastaan näille aktivisteille meilitse, mutta sanon nyt, että mitäs, jos te kaikki, ja tässähän on kansainvälinen verkosto, tuhansia, kymmeniä tuhansia ihmisiä vetoamassa omiin päättäjinsä, mitäs jos te kaikki Israelin vastustajat ja ainakin osin Hamasin ystävät. Mitä jos te suomalaisten kansanedustajien sijaan pommittaisitte Hamasia ja Hamasin tukijoita eri arabimaissa ja vetoaisitte siihen, että Hamas
vapauttaisi sillä olevat yli 200 panttivankia. Nimittäin itse uskon siihen, voi tietysti olla, että olen sinisilmäinen, että jos Hamas nyt menisi ja vapauttaisi sillä olevat panttivangit, se olisi niin valtava yllätys ja muutos tilanteeseen, englanniksi kai sanottaisiin game changer, että se estäisi Israelia jatkamasta Gazan pommituksia ja ennalta estäisi, näin minä uskon, Israelin maahyökkäyksen Gazaan, jota en siis toivo tapahtuvan. Ajatelkaa, Hamasin käsissä tätä kautta, näin ajateltuna, olisi gazalaisten tämänhetkisen kärsimyksen lopettaminen, joka kärsimys siis alkoi Hamasin rikollisesta hyökkäyksestä israelaisia siviilejä vastaan. Eli hei, mitäs jos te vetoaisittekin suomalaisten kansanedustajien sijaan sinne Hamasiin ja sen tukijoihin päin? Vielä yksi näkökohta. Viime päivinä eurooppalaisilla kaduilla Saksassa, Iso-Britanniassa, Ruotsissakin on mielenosoituksessa annettu vahva tuki Hamasille, mutta sen lisäksi on ollut juutalaisvastaisia, siis rasistisia iskulauseita, on ollut rasistisia vihatekoja juutalaisia ja esimerkiksi juutalaisia instituutioita vastaan. Oletteko te huomanneet, että kukaan Suomen aktiivisimmista niin sanotuista antirasisteista olisi millään tavoin kiinnittänyt huomiota näihin rasistisiin purkauksiin keskellä Eurooppaa, Euroopan kaduilla? Emeritusprofessori Raimo Kantola kirjoitti Helsingin Sanomiin viime lauantaina otsikolla sitaatti: kansalaiset eivät halua sitä, mitä hallitus lupaa. Jos on emeritusprofessori, saa näköjään kirjoittaa mitä uubaduubaa tahansa. Nimittäin tässä kirjoituksessa tämä herra Kantola kirjoittaa, että kansalaiset ymmärtävät budjetin tasapainottamisen tarpeen paremmin kuin hallitus. Ja jatkaa. Kuitenkin hallitus lupaa vähentää veroja velkaa kasvattamalla. Ja hän on sitä mieltä, että tätä voi pitää kokoomuksen veropopulismin haaksirikkona. Kansalaiset eivät halua sitä, mitä populistiset poliitikot heille lupailevat. Professori emeritus Kantola antaa ymmärtää, että näin paljon ei pitäisi ottaa velkaa, jos ei veroja kevennettäisi. Nyt pitää kertoa hänelle ja teille kaikille muille, että hallitus joutuu ottamaan ensi vuonna yli 11 miljardia, siis 11 000 miljoonaa euroa lisää velkaa. Edelleen pitää kertoa, että pelkät sosiaaliturvan säästöt vuoden 2027 tasossa on ainakin 1500 miljoonaa euroa, eli 1,5 miljardia euroa. No minkäs verran sitten hallitus keventää verotusta? Monet varmaan toivoisi, että enemmän, mutta hallitus keventää lähinnä siis työnteon verotusta noin 100-200 miljoonaa euroa. Siis 100-200 miljoonaa euroa, kun otetaan huomioon veron kevennykset ja veron kiristykset, esimerkiksi tiettyihin alkoholijuomiin, tupakkaan ja niin edelleen. Miten tällä 100-200 miljoonalla voitaisiin emeritusprofessori Kantolan mielestä kuitata se 11 miljardin euron alijäämä tai edes se 1,5 miljardin euron sosiaaliturvaan tehtävät säästöt, jotka ovat ikäviä, mutta joita on tehtävä. Eli tällaista, jos tämä oli meiltä veropopulismia, niin sitten tällaista muuta populismia emeritusprofessorilta. Tämä tällä kertaa. Moikka!